No niin, moi. Tässä Donis ja Nompparelli, mutta ikävästi ei Nompparelli ole tänään paikalla, niin nyt mamman kanssa maistellaan shottia. Mango inkivääri. Miksi sä oot hengästynyt? No niin. Noniin, aukaise tölkki. Tästä tulee pitkä video, jos tää on näin hidasta. No niin. Okei, sit lasi. Ai ei, jo piti just sanoa, että älä laita täyteen näyttää niin. Joo, ja kummalla on isompi reaktio, se häviää. Niin, ja siis mitkä tässä oli makuuna? Makuna oli siis mango, inkivääri, luomu, Ja lime. lime, Niin. shotti. Niin. Joo, niin. Sitten kuule. Ykkösellä Pohjanmaan kautta. Joo. Ei saa maistella, täytyy vetää Joo. lasipohja. Voi kertoa, että nyt oli vähän hapokasta. Mitä siinä kivinaamaa? Juoiko se kaikki? Ui, tätä täytyy. Älä kaikki ota, jätetä iskälle. Iskä saa osallistua tähän hauskuuteen. Uffa. Tossa lukee muuten, että siinä on omenaakin. Tää on ihan hirveän terveellistä varmaan. Kamalan makuusta. Ja tässä näette häviäjän, mun mamma. No niin, se olen minä tässä. Hyi halva. Kiitos kun katsoitte videon. Moikka! Tilatkaa kanava ja tykätkää.